Olli ei koskaan olisi uskonut, että suhteet anoppiinsa voisivat kehittyä joksikin muuksi kuin pakolliseksi kohteliaisuudeksi yhteisellä kesämökillä Keski-Suomessa, missä kesäiltoina paistettiin makkaraa nuotiolla, väiteltiin politiikasta tulen rätinässä ja juotiin termospullosta kahvia myöhään yöhön. Hän oli aina kuvitellut perhe-elämänsä rauhalliseksi ja ennustettavaksi aamukahvitoimistossa, jossa hän työskenteli myyntipäällikkönä, illat vaimon kanssa vanhalla televisiolla sarjoja katsellen ja harvat sukulaisvierailut juhlapäivinä. Mutta Anja, hänen vaimonsa äiti, oli heti alusta alkaen antanut ymmärtää, ettei Olli ollut täydellinen valinta ainokaiselleen. Anja oli tarkka ja arvokas nainen, pukeutuneena aina siistiin mekkoon, jonka helmassa kimalteli pieni hopeinen solki perintö hänen nuoruudestaan. Hänen terävä katseensa porautui syvälle Ollin sieluun kuin pohjoisen tuuli, joka ei säästänyt edes perinteisiä suomalaisia sisävaatteita. Hän muistutti Ollia vanhojen suomalaisten elokuvien raudanlujista naisista, jotka rakensivat rautateitä tai johtivat maatiloja, pitäen kaiken tiukasti hallinnassa. Ensimmäinen kohtaaminen tapahtui vuotta ennen häitä Anjan pienessä kerrostaloasunnossa Jyväskylän laidalla. Rakennus oli tyypillinen 1960-luvun kerrostalo, jossa rappukäytävän seinät olivat kuluneita ja naapurista kantautui tuoreen kaalikeiton tuoksu. Olli muistaa vaimonsa, Sannan, loistavan onnesta hänen silmänsä säihkyivät kuin nuorella tytöllä ensitreffeillä. Anja naputteli sormiaan pitsiliinaan ja vei tyttärensä keittiön kuiskaten, Olli, toivon, että ymmärrät, perhe ei ole leikkiä. Ei romanttisia kävelyitä Jyväskylän satamassa sateessa, vaan todellista vastuuta. En anna tytärtäni kenelle tahansa, Olli nyökkäsi ja yritti keventää tunnelmaa vitsillä, Anja, en ole mikään suomalaisten miljardöörien tapaan, mutta kyllä meillä riittää rahaa kesämökille ja jos onni suosii, jopa Lapin reissulle. Sisimmässään hän kuitenkin kuohahti kuin keitetty maitokannu. Hän tiesi, että Anja näki hänessä pelkän tavallisen miehen, joka oli kasvanut pienessä teollisuuskaupungissa, ilman yhteyksiä, ilman suuria tavoitteita kaukana siitä statuksesta, mitä hän oli toivonut tyttärelleen. Sanna lohdutti häntä autossa kotimatkalla. Äiti on tuollainen, hän on tottunut pitämään kaiken hallinnassa isän eron jälkeen. Hän kasvatti minut yksin, siksi pelkää virheitä. Mutta Olli tunsi, ettei hyväksyntää tulisi koskaan. Se oli kuin tiiliseinä, josta ei päässyt yli. Häiden jälkeen, pienessä kirkossa Jyväskylän keskustassa, Olli kantoi käsissään luonnonkukkakimppua ja illallinen pidettiin kaupungin laidalla sijaitsevassa pienessä ravintolassa. Tarjolla oli perinteistä suomalaisruokaa, karjalampaistia, perunamuusia ja ruisleipää. Anja ei suoraan puuttunut heidän elämäänsä, mutta hänen varjonsa leijui kuin savu vanhan kerrostalon hormissa, josta naapurit kuulevat kaiken. Anja soitti Sannalle päivittäin, joskus jopa kahdesti, aamulla muistuttaakseen sateenvarjosta ja illalla ohjeistamassa perheen suosituinta lihakeiton reseptiä, johon tuli salainen ripaus sokeria ja laakerinlehtiä. Tai miten pyykit tulisi pestä, ettei värit haalistuisi, muista lisätä etikkaa, muuten lakanat näyttävät rähjäisiltä kuin mökin vanha verho. Sanna välitti viestit Ollille syyllisen hymyn kanssa, ja hän nyökkäsi, yrittäen piilottaa ärtymyksensä. Äiti välittää vain, Sanna puolusteli. Hän on yksin, siksi hän huolehtii liikaa. Olli pysyi hiljaa, ettei alkaisi riitaa, hymyillen harvoilla perheillallisilla, esimerkiksi uuden vuoden juhlaillassa, jolloin Anja toi mukanaan itse tekemänsä mustikkakakun ja arvosteli heidän joulukuustaan liian kirkkaiden valojen vuoksi. Sisällä kuitenkin kasvoi jännite. Olli tunsi olevansa kuin koeeläin, jonka jokainen askel arvioitiin. Eräänä iltana pitkän puhelun jälkeen, jossa Sanna oli puolisen tuntia keskustellut anoppinsa kanssa suolakurkkureseptistä, Olli ei enää kestänyt ja mutisi, ehkä äitisi voisi itse tulla näyttämään, miten täällä eletään. Sanna loukkaantui, itki ja sovittivat riidan vasta seuraavana päivänä keittiössä radion soidessa hiljaisena taustalla, mutta sitten tapahtui jotakin, mikä käänsi kaiken päälaelleen, kuin syksyn lehden lennähtäessä tuulen mukana, vaihtuen keltaisesta punaiseen. Sanna sairastui vakavaan keuhkoputkentulehdukseen. Yskä raastoi rintaa kuin joku olisi hakannut vasaralla sisältäpäin. Kuume ei laskenut alle 38 asteen. Terveyskeskuksen ruuhkaisessa odotushuoneessa kerrottiin, että sairaalahoito on välttämätöntä ja hoito kestää vähintään kuukauden.
Antibiootit, tiputukset, täydellinen lepo, muuten keuhkot voivat vaurioitua pahasti. Kotona jäi heidän 2-vuotias poikansa, pieni Viljo, villi ja kiharatukkainen pörröpää, joka juuri oppi kävelemään kompastellen mattoon ja vaati huomiota joka hetki. Isä, tule! Hän työnsi käsiään tai itki, jos lelua ei saanut, Olli oli ymmällään. Työ ei odottanut. Asiakaspalaverit, raportit. Pomo soitti puolen tunnin välein. Lastenhoitajan palkkaaminen oli kallista. Palkalla ei siihen yltänyt, silloin Anja saapui junalla Jyväskylän laitamille, märkäsateesta, matkalaukkuineen täynnä ruokaa, omatekoisia lihapullia, omenia ja maitoa. Hän astui heidän ahtaaseen kerrostaloasuntoonsa määrätietoisena kuin kenraali taistelukentällä jään, kunnes Sanna paranee, hän ilmoitti, eikä tarjonnut vaihtoehtoja. Olli ei voinut kuin mumista kiitoksen, vaikka sisällä kaikki supistui kuin jousi, he alkoivat elää saman katon alla kaksiossa, jonka kukkakuvioiset tapetit olivat kuluneet ja keittiö toimi sekä ruokailuhuoneena että olohuoneena. Kylpyhuone oli niin pieni, että siellä tuskin mahtui 2 ihmistä yhtä aikaa, se oli todellinen koettelemus, pahempi kuin Olli oli koskaan osannut kuvitella. Ensimmäisen viikon hän piti itseään pystyssä, palaten työstä väsyneenä ja päänsäryn kanssa. Kotona odotti jatkuva valvonta, kuin kasarmissa. Anja heräsi aamunkoitteessa, kun ulkona oli vielä hämärää ja katujen lakaisijat liikkuivat haravoineen. Hän hinkkasi lattioita kloorin tuoksussa, joka kirveli sieraimissa, valmisti paksua kaurapuuroa rusinoilla ja keitti kuivattujen hedelmien mehukeittoa omalla reseptillään, kaikki kuten ennen vanhaan Neuvostoliiton ajoilta tutulla tavalla. Sitten hän istui pöydän ääreen, teekuppi kädessään, ja arvosteli Ollin jokaista liikettä kylmällä katseellaan. Olli, et ruokitse lasta oikein. Pidä lusikka suorassa, muuten Viljo sotkee puuron ja itkee. Unohdit taas peiton. Yöllä vedetään kylmä tuuli ikkunasta, ja Viljo sairastuu. Miksi annat hänelle lelua nukkumaan mennessä? Hän leikkii liikaa ja ei nuku ennen puolta yötä. Seuraava päivä on hankala, sanat tuntuivat teräviksi kuin veitsi sulassa voissa, ja Olli puri hampaita, mutta kesti kaiken Sannan vuoksi, joka sairaalasta heikolla äänellä muistutti, miten Viljo voi. Älkää riidelkö, se on pojan vuoksi, Olli yritti auttaa. Pesi tiskit illallisen jälkeen, vei Viljon leikkipuistoon, missä lehdet rapisivat jalkojen alla, mutta tunsi jatkuvasti Anjan tuomitsevan katseen kuin laaserin. Olet liian pehmeä häntä kohtaan, hän sanoi, pudistaen päätään. Lapset tarvitsevat kuria, muuten heistä tulee hemmoteltuja. Iltaisin Olli soitti Sannalle sairaalasta, kertoi päivän tapahtumista. Viljo sanoi uuden sanan, auto, mutta Anoppi ei sanonut sanaakaan, ettei turhaan huolestuttaisi, vaikka sisällä kiehui, kuinka kauan tätä vielä jaksaisi. Eräänä perjantaina Olli pääsi töistä aikaisemmin, pomon suosiollisella luvalla. Ulkona satoi kuin Esterin kurkkuun, ja kadut muuttuivat virroiksi. Hän hiipi varovasti sisään, ettei herättäisi Viljoa, joka nukkui päiväuniaan, ja näki Anjan toisenlaisena. Hän istui kuluneella sohvalla olohuoneessa, kasvot käsiin kätkettyinä. Hartiat olivat lysyssä, väsyneet, murtuneet kuin vanha koivu tuulessa, joka on hetken päässä katketa. Huoneessa tuoksui vastakeitetty tee ja jotain kitkerää. Vähän kuin apteekin valerianaa, Anjan tavallinen suoraviivainen ryhti oli romahtanut, ja pöydällä oli puoliksi juotu teekuppi. Silloin Olli ymmärsi, hän ei ollutkaan rautainen nainen, vaan hänessä oli säröjä. Hän istui varovasti viereen, tietämättä, miten aloittaa, rankkaa vai. Hän kysyi hiljaa katsellen Anjan käsiä, jotka olivat karkeat kuin metsureilla. Anja nosti katseensa, silmät punaiset, mutta ei vihaiset, vaan kosteat, ja hymyili oudolla, lämpimällä tavalla, joka teki hänet nuoremmaksi. Olli, et voi edes kuvitella, hän vastasi, ääni väristen kuin kitaran kieli. He istuivat hiljaa hetken, kuunnellen sateen ropinaa ikkunaa vasten. Sitten Anja lisäsi, en halunnut olla niin ankara. Elämä opetti minut. Kaiken jälkeen ei voi näyttää heikkoutta, se oli kuin keväinen jää, joka halkeaa ja alla virtaa vapaana kirkas vesi. Tämän keskustelun jälkeen kaikki alkoi muuttua. Olli ei enää nähnyt Anjaa pelkkänä anoppina, joka oli aina tyytymätön. Hän alkoi huomata pieniä asioita, joita ei ennen nähnyt, miten Anja iltaisin, uupuneena päivän askareista, istahti keittiön teekuppi kädessä ja tuijotti ikkunasta kaupunkiin, jossa kerrostalot hehkuivat ja autot vilkuttivat valojaan.
Hän hyräili hiljaa vanhoja suomalaisia lauluja, ja hänen äänestään kuului kaipuu, kuin syksyn tuuli. Olli alkoi auttaa enemmän, aidosti. He laittoivat yhdessä illallista, pilkkoivat kasviksia salaattiin ja keskustelivat, miten Viljo oppi uusia sanoja. Mummo, isi hymyillen, he kävivät yhdessä kaupassa, työnsivät ostoskärryä kosteilla käytävillä, ja Anja kertoi tarinoita menneisyydestä. 1970-luvulla matkustimme mieheni kanssa Järvisuomeen. Se oli kuin satu yhtenä yönä, kun Viljo sairasti ja Anja hoiti häntä rauhallisesti. Olli katsoi häntä uudella tavalla. Hän näki naisen, joka oli oppinut olemaan vahva, koska elämä ei ollut jättänyt vaihtoehtoja, mutta salaisuus, joka alkoi kyteä heidän välillään, oli kuin kielletty hedelmä, makea mutta myrkyllinen. Seuraava ilta toi mukanaan uuden käänteen, joka sai kaikkien elämän horjumaan vaarallisen lähellä. Syysillan harmaus laski Jyväskylän ylle kuin raskas viltti, ja sade rummutti tasaisesti kattoa vasten. Viljo nukkui rauhallisesti, väsyneenä päiväkotipäivästään, ja Olli istui keittiön pöydän ääressä, nauttien kupillista vahvaa mustaa kahvia. Anja istui vastapäätä, vanha Tolstoin romaani kädessään, jonka kannet olivat kuluneet ja sivut kellastuneet vuosien saatossa. Lamppu loi pehmeän valon, joka sai hänen hopeanhohtoiset hiuksensa hohtamaan himmeästi. Olli huomasi, ettei saanut silmiään irti hänestä. Anjan kuluneet kädet, joissa näkyi vuosikymmenten työ ja huolenpito, lepäsivät kevyesti pöydällä. Hänen huulensa olivat kevyesti puristuneet, ja silmissä välkkyi jokin, mitä Olli ei ollut ennen nähnyt, hauras kaipuu, joka sai hänen sydämensä lyömään nopeammin. Etkö sinä joskus väsy, Anja? Olli kysyi varovasti, ääni hiukan käheänä. Anja nosti katseensa ja hymyili surumielisesti. Väsymys on osa elämää, mutta en minä voi pysähtyä. On asioita, jotka täytyy hoitaa, vaikka kuinka väsyttäisi. Hiljaisuus laskeutui huoneeseen, vain sateen ropina rikkoi sen rytmikkäänä taustana. Olli tunsi, kuinka hänen käsiensä alla Anjan käsi nytkähti, ja hän tarttui siihen hellästi. Katseet kohtasivat ja hetken ajan maailma tuntui pysähtyvän, sitten Anja katsoi pois ikkunaan, ja Olli näki, kuinka hänen poskensa punastuivat vaivihkaa. Tiedätkö, Olli, elämä opettaa meille rajoja, joita emme saa ylittää. Mutta joskus se opettaa myös, että sydän ei kuuntele järkeä. Olli tunsi kylmän väreen kulkevan selkäänsä pitkin. Hän ei tiennyt, oliko tämä hetki onnen vai kauhun alku. Heidän välillään oli ladattu tunnelma, joka oli yhtä aikaa sekä lämpöä että vaarallista kipua. Anja nousi yllättäen ja lähti huoneesta, jättäen Ollin yksin kahvikuppinsa ääreen. Hänen mielessään pyöri kysymys, johon hän ei halunnut vastata, mitä tämä kaikki tarkoitti. Olivatko he molemmat vain ihmisiä, jotka kaipasivat lämpöä, vai oliko heidän suhteensa ylittänyt vaarallisen rajan? Seuraavana aamuna Olli heräsi aikaisin, ja asunto oli hiljainen. Hän meni olohuoneeseen ja huomasi Anjan istumassa sohvalla, vaaleansininen mekko yllään, joka korosti hänen siroja hartioitaan ja hentoa vartaloaan. Mekon helma lepäsi juuri polvien yläpuolella, ja paljaat sääret näyttivät pehmeiltä ja kutsuvilta aamuvalossa. Hänen kaulassaan kimalteli pieni hopeinen kaulakoru, jonka muoto muistutti perhosen siipiä. Anja käänsi katseensa häneen ja hymyili ujosti. Hyvää huomenta, Olli. Olli tunsi sydämensä pamppailevan. Hän tiesi, ettei voinut enää kieltää tunteitaan, mutta samalla pelkäsi seurauksia. Heidän salaisuutensa oli kuin kielletty hedelmä, joka houkutteli, mutta saattoi tuhota kaiken. Juuri kun Olli aikoi sanoa jotain, puhelin soi keittiössä. Anja nousi nopeasti vastaamaan, ja hänen ilmeensä synkkeni kuunnellessa. Olli kuuli vain katkelmia, ei, en tule. Minulla on lapsenlapsi sairaalassa. En voi. Ei ole aikaa. Puhelu päättyi ja Anja laski puhelimen varovasti pöydälle. Hän katsoi Ollia syvällä katseella, jonka takaa pilkahti tuska ja päättäväisyys. Se on hän sanoi hiljaa. Mies, josta en ole puhunut, Olli nyökkäsi, sydän tiukassa puristuksessa. Hän tiesi, että tämä tarina oli vasta alussa ja että heidän elämänsä oli muuttumassa pysyvästi, mutta mitä menneisyys kätki sisälleen. Ja kuinka pitkälle he olivat valmiit menemään, kun sydän ja järki vetivät eri suuntiin, sade jatkoi ropinaansa ja heidän yhteinen salaisuutensa odotti paljastumistaan. Harmaan aamun valo hiipi varovasti sisään Jyväskylän kerrostalon ikkunoista.
Anja istui keittiön pöydän ääressä, hänen vaaleansininen mekko kaartui elegantisti polvien ylle ja hopeinen perhoskaulakoru kimalsi hennosti hänen kaulallaan. Hän oli harvinaisen kaunis siinä hetkessä Siro, mutta samalla kantoi mukanaan vuosien painoa, joka teki hänestä arvoituksen, johon Olli yhä halusi löytää vastauksia. Olli seisoi vastapäätä, kädet hieman puristuneina nyrkkiin. Hänen katseensa kiinnittyi Anjan hellästi vapiseviin käsiin, jotka lepäsivät pöydällä. Sitten hiljaisuus rikkoutui Anjan katkonaisella äänellä. Viktor, hän soitti taas, Anja sanoi, ääni matalana mutta täynnä tuskaa. Mies, jonka kanssa olin naimisissa. En ole kertonut sinulle kaikkea, Olli tunsi vatsassaan kylmän piston. Viktor-nimi, joka oli aina ollut kuin varjo heidän perheessään, mutta josta ei puhuttu ääneen. Hän oli kuullut lyhyitä vihjauksia, mutta nyt totuus alkoi avautua. Anjan silmät kääntyivät pois Ollin katseesta, ja hän jatkoi, hän jätti minut ja Sannan 90-luvun alussa, kun kaikki oli vaikeaa. Lähdin yksin kasvattamaan tyttöäni, tekemään töitä, pitämään perheen koossa. Hänellä oli uusi elämä toisessa kaupungissa, uusi perhe, Olli nyökkäsi hiljaa, vailla sanoja. Koko ajan hänen mielessään pyöri kysymys, kuinka paljon tämä menneisyys oli muovannut Anjan tiukkaa ja kontrolloivaa luonnetta, ja nyt hän haluaa tulla takaisin. Kertoo katuvansa, lupailee muutosta. Mutta minä tiedän paremmin. En voi enää luottaa siihen, että hän pysyy tässä elämässä, Anja sanoi ja pulisti nyrkkiään pöydän alla. Hetken hiljaisuuden jälkeen Olli astui lähemmäs ja tarttui varovasti Anjan käteen. Sinun ei tarvitse kantaa kaikkea yksin. Me olemme tässä yhdessä, Anja katsoi häntä syvälle silmiin, ja hänen huulilleen nousi hauras hymy. Se oli kuin lupaus, että he voisivat olla enemmän kuin vain anoppi ja vävy, mutta samalla heidän välillään leijui kielletty tunne, joka oli kuin salainen tuli, sytyttäen toivon ja pelon samassa hetkessä. Illalla, kun Viljo nukkui ja Sanna oli sairaalassa, Olli kulki keittiön ja olohuoneen väliä epäröiden. Anja istui sohvalla, tuijottaen ikkunaan, missä kaupungin valot heijastuivat sateen kastelmiin katuihin. Hänen hopeanhohtoiset hiuksensa lepattivat kevyesti, ja hän hyräili hiljaa vanhaa suomalaista laulua. Olli pysähtyi hänen viereensä ja kuiskasi, meidän täytyy päättää, mitä teemme tästä tunteesta. Anja kääntyi hitaasti katsomaan häntä, ja hetken heidän katseensa sulautuivat yhteen. Sitten hän kuiskasi, jos tästä kertoo kenellekään, kaikki hajoaa. Mutta jos emme tee mitään, sydämemme tulee särkemään meidät. Olli tiesi, että heidän edessään oli valinta, joka muuttaisi kaiken. Mutta ennen kuin he ehtivät sanoa mitään enempää, ovikello soi terävästi, Anja nousi hiljaa ja avasi oven. Ulkona seisoi mies, jonka Olli ei ollut koskaan nähnyt, mutta jonka nimi oli kuin painolasti heidän elämässään. Viktor, Anja, mies sanoi matalalla äänellä, sateen kastellessa hänen takkiansa. Meidän on puhuttava, Olli katsoi heidän välistä, sydän jyskyttäen rinnassa. Hän tiesi, että tämä kohtaaminen ei olisi vain menneisyyden varjojen kohtaamista, vaan alkusoittoa myrskylle, joka uhkasi pyyhkiä heidän elämänsä, ja juuri kun Viktor astui sisään, ovi kolahti kiinni heidän takanaan, salaisuudet alkoivat paljastua, ja mikään ei ollut enää ennallaan. Sade jatkoi rätistelyään Jyväskylän kaduilla, kun Viktor astui sisään ahtaaseen kaksioon. Hänen tumma takkinsa tihkui vettä ja kasvot olivat raskaan elämän uurteiset, mutta silmissä oli yhä kipinä, joka kertoi menneistä intohimoista ja katkeroituneista unelmista. Anja sulki oven huolellisesti perässään, ikään kuin yrittäen lukita ulkopuolelle kaikki menneisyyden myrskyt. Olli seisoi keittiön ja olohuoneen rajalla, sydän pamppaillen, katse vaihdellen Viktorin ja Anjan välillä. Hän näki, kuinka Anjan vartalo jännittyi, mutta samalla hänen silmänsä välähtivät päättäväisyyttä. Miksi tulit? Anja kysyi ääni väristen, mutta päättäväisesti. Viktor katsoi Anjaa syvälle silmiin. Sanna, minä haluan korjata virheet. Tiedän, että olen ollut poissa liian kauan. Haluan olla osa teidän elämäänne. Sanna, heidän tytär, oli sairaalassa ja koko perheen elämä oli ollut myllerryksessä. Olli tunsi, kuinka viha ja epäilys kuohuivat sisällään, mutta yritti pitää itsensä kurissa. Tämä oli Anjan taistelu, johon hän oli astunut mukaan. Anja käänsi katseensa pois, ja hänen äänensä oli kuin hiljainen tuuli. Se, mitä jätit jälkeesi, ei ollut vain tyhjiä lupauksia.
Se oli kipua ja yksinäisyyttä, joka on muokannut meidät kaikki, Victor nyökkäsi, ja hänen äänensä pehmeni. Tiedän. En pyydä anteeksi vain sanoilla, vaan teoilla. Anna minulle mahdollisuus, Olli tunsi sen hetken, kun kaikki heidän elämässään oli kuin vaijerilla tasapainoilua myrskyssä. Victor oli palannut ja heidän kaikkien piti päättää, kuinka jatkaa eteenpäin. Anja katsoi Olliin, ja hetken heidän katseensa kohtasivat, siinä oli sekä pelkoa että odotusta. Sitten hän sanoi, meillä on aikaa miettiä. Mutta yksi asia on varma, menneisyyden haamut eivät katoa helposti. Illan hiljaisuudessa, kun Viljo nukkui ja sade hiljeni, Olli istui yksin ja mietti, kuinka pitkälle hän oli valmis menemään. Anja oli muuttunut hänen silmissään, ei enää vain anoppi, vaan nainen, jonka tarina oli täynnä kipua ja voimaa, ja heidän välillään kyti tuli, joka oli yhtä aikaa lämmin ja vaarallinen, mutta mitä Victor todella halusi? Ja kuinka moni salaisuus vielä oli piilossa varjoissa, odottaen paljastumistaan. Sade oli tauonnut, mutta heidän elämänsä myrsky oli vasta alkamassa. Jyväskylän aamun harmaus valui ikkunoista sisään kuin kylmä usva. Olli istui keittiön pöydän ääressä, katsoen tyhjyyteen, vaikka Viljon lelut lojuivat lattialla hänen edessään. Anja oli vetäytynyt olohuoneen nurkkaan, nojaten vanhaan nojatuoliin, jonka kangas oli kulunut ja pehmennyt vuosien varrella. Hänen silmissään oli varmuutta ja samalla haavoittuvuutta, joka sai Ollin sydämen lyömään nopeammin. Hiljaisuus rikkoutui, kun Anja puhui hiljaisella äänellä, meidän on puhuttava siitä, mitä tapahtui eilen. Olli nyökkäsi, ja heidän katseensa kohtasivat. Victor ei ole enää vain menneisyyttä. Hän haluaa takaisin, Anja hymyili surumielisesti. Ja minä haluan tietää, mitä minä haluan. Tuo hetki oli kuin risteys, jossa kaksi polkua kohtasivat. Olli tunsi, kuinka hänen sisällään taisteli järjen ja tunteen välillä. Anja ei ollut enää pelkkä anoppi, vaan nainen, jonka tarina kietoi heidät kaikki yhteen kuin tiukka solmu. He istuivat yhdessä, Viljon nukkuessa sängyssään, ja jakoivat hiljaisuuden, joka oli täynnä sanoja, joita ei uskallettu lausua ääneen, mutta juuri kun he alkoivat löytää yhteyttä, ovikello soi jälleen. Olli nousi avaamaan, ja eteisessä seisoi tuntematon nainen, jonka katse oli täynnä salaisuuksia ja uhkaa. Minä olen Liisa, nainen sanoi, ääni kylmän terävä. Minä tiedän totuuden. Olli sulki oven varovasti, mutta tiesi, että uusi myrsky oli puhkeamassa. Menetellyt salaisuudet, kielletyt tunteet ja menneisyyden varjot olivat kietoutuneet yhteen kuin villiviidakko. Ja nyt heidän oli selvittävä siitä, ennen kuin kaikki romahtaisi, mutta kuka oli Liisa? Mikä totuus odotti paljastumistaan? Ja kuinka pitkälle Olli ja Anja olivat valmiit menemään suojellakseen sitä, mitä heillä oli jäljellä? Vastaus oli vielä pimennossa, mutta myrsky oli vasta alkamassa. Sade oli tauonnut, mutta Jyväskylän ilmassa leijui yhä raskas jännitys, kun Olli avasi oven ja kohtasi Liisan terävän katseen. Nainen oli noin 30, suora ja itsevarma, pukeutunut mustaan takkiin, jonka helmassa pilkisti punainen huivi kuin varoitusmerkki. Hänen katseessaan oli jotakin, mikä sai Ollin tuntemaan itsensä yhtä aikaa uteliaaksi ja varautuneeksi. Tiedän, mitä tapahtui silloin vuosia sitten, Liisa sanoi äänellä, joka ei jättänyt sijaa epäilykselle. Ja tiedän, miksi Victor ei ole sellainen kuin hän näyttää olevan. Olli vilkaisi Anjaa, joka seisoi taustalla hiljaisena, mutta hänen silmissään välähteli pelko ja jokin piilotettu suru. Anja oli aina pitänyt menneisyytensä tiukasti salassa, mutta nyt se alkoi murentua, mitä sinä oikein tarkoitat? Olli kysyi varovasti, Liisa astui askeleen lähemmäs, ja hänen katseensa syveni. Minä olen ollut mukana asioissa, joita Victor on halunnut pitää piilossa. En voi antaa hänen pyyhkiä pois kaikkea, mitä tapahtui. Anja puristi huulensa tiukasti yhteen, ja hänen katseensa alkoi vaeltaa poispäin. Liisa, älä tee tästä vaikeampaa kuin se jo on, mutta Liisa ei antanut periksi. Tämä ei ole vain Victorista. Tämä koskee koko perhettä ja totuus pitää tulla julki, ennen kuin kukaan voi olla turvassa. Olli tunsi kylmän väreen kulkevan selkärangassaan. Hän tiesi, että heidän oli kohdattava menneisyyden varjot, vaikka se merkitsisi kaiken menettämistä. Meidän täytyy tietää, mitä sinä tiedät, Anja sanoi lopulta, ääni päättäväinen, mutta haavoittuva. Liisa nyökkäsi hitaasti. Sitten aloitetaan alusta.
Kaikki alkaa siitä illasta, jona Victor katosi jättämättä sanaakaan, ulkoa kuului kaukaisten ukkosten jyrinä, ja sisällä huoneessa katseet kiinnittyivät toisiinsa kuin salaisuudet olisivat olleet liekki, joka saattoi joko valaista tien tai polttaa kaiken alleen, he olivat astumassa polulle, josta ei ollut paluuta. Sateen jälkeinen ilma oli painostavan kosteaa, ja Jyväskylän hiljainen kerrostalo tuntui kätkevän sisäänsä enemmän salaisuuksia kuin koskaan ennen. Olli, Anja ja Liisa istuivat tiiviisti samassa huoneessa, jonka seinät tuntuivat kuuntelevan jokaisen sanan painon. Liisan ääni oli rauhallinen, mutta jokainen lause kantoi mukanaan vuosien kipua ja katkeruutta. Se ilta, jolloin Victor katosi, oli käännekohta, Liisa aloitti, katsoen Anjaa silmiin. Hän ei vain lähtenyt, hän pakeni jotain tai joku, Anjan kädet puristuivat nyrkkiin, ja hänen huulensa väpättivät hetken ennen kuin hän sai sanotuksi, minä kasvattelin Sannaa yksin, tein parhaani. Victor jätti meidät varjoihin, joita en halunnut näyttää kenellekään, Olli kuunteli hiljaa, mutta hänen mielessään pyöri kysymys, kuinka paljon tästä varjosta oli vielä jäljellä ja kuinka syvälle se oli juurtunut heidän elämäänsä. Liisa jatkoi, Victorin poissaolo ei ollut sattumaa. Hän oli sekaantunut asioihin, joista harva tiesi mitään. Velkaa, petoksia, ihmisiä, joilta ei voi paeta, Anja nyökkäsi raskaasti. Se oli elämä, josta yritin suojella Sannaa. En halunnut hänen joutuvan samaan ansaan, Olli tunsi katkeruuden ja suojelunhalun sekoituksen puristavan rintaansa. Hän oli tullut tähän perheeseen etsimään rauhaa, mutta löytänyt myrskyn, Liisa kääntyi Ollin puoleen. Sinä olet se, joka voi pitää tämän kasassa. Mutta sinun täytyy päättää, mihin asti olet valmis menemään. Hiljaisuus täytti huoneen, kun jokainen tajusi, että heidän elämänsä oli muuttumassa peruuttamattomasti. Yhtäkkiä Viljon huoneesta kuului itku, joka katkaisi hetken kuin terävä tikari. Olli nousi nopeasti ja meni lohduttamaan poikaa, mutta hänen ajatuksensa palasivat heti Anjaan ja Liisaan. Meidän on tehtävä tämä yhdessä, Olli sanoi vakavasti palatessaan. Ei vain meidän, vaan Viljonkin vuoksi, Anja katsoi häntä silmiin, ja heidän välillään välähti jotakin uutta, lupaus, pelko ja toivo sekaisin, mutta ulkona, kaupungin sumussa, varjo liikkui hiljaa. Joku seurasi heidän jokaista askeltaan, ja totuus odotti hetkeään paljastuakseen, se oli vasta alku. Jyväskylän ilta pimeni nopeasti, ja sade oli tauonnut jättäen kadut kiiltäviksi kuin peilit. Olli istui olohuoneen nurkassa, katsellen Viljoa, joka leikki rauhallisesti puupalikoilla. Anja seisoi ikkunan ääressä, hänen vaaleansininen mekonsa heijasti himmeää katuvaloa, ja hopeinen perhoskaulakoru kimalteli hänen kaulallaan. Tunnelma huoneessa oli jännittynyt, kuin ennen myrskyä, meidän on valmistautuminen, Anja sanoi hiljaa, kääntyen Ollin puoleen. Liisa toi mukanaan enemmän kuin pelkän menneisyyden, Olli nyökkäsi, ja hänen katseensa harhaili huoneen seinille, jotka tuntuivat nyt sulkevan heidät sisään kuin ansaan. Mitä Victor aikoo tehdä? Ja mitä me aiomme tehdä, Anja huokaisi syvään. Hän haluaa palata, mutta menneisyyden paino saattaa painaa meidät kaikki alleen, juuri kun Olli oli aikeissa vastata, kännykkä piippasi pöydällä. Viesti oli yksinkertainen, mutta kylmä, tapaaminen huomenna kello 18. Älä kerro kenellekään, Olli katsoi Anjaa, ja hänen silmissään välähti päättäväisyys. Meidän täytyy mennä. Selvittää, mitä tämä kaikki tarkoittaa. Seuraavana iltana he saapuivat vanhaan kahvilaan kaupungin laidalla, jossa seinät kertoivat tarinoita menneiltä vuosikymmeniltä. Victor odotti heitä pöydän ääressä, hänen kasvonsa olivat uupuneet, mutta katse oli kuin terästä. Tässä on asia, Victor aloitti, ääni matala. Minun menneisyyteni on täynnä virheitä, mutta nyt on jotain, joka uhkaa teitä kaikkia. Hän veti esiin pienen, kuluneen kirjekuoren ja laski sen pöydälle. Tässä on todisteita asioista, joita en ole voinut kertoa, asioista, jotka liittyvät myös Liisaan. Anja kalpeni, ja Olli tunsi kylmän väreen kulkevan kehonsa läpi. Yhtäkkiä kahvilan ovesta astui sisään tumma hahmo, jonka katse oli terävä kuin veitsi. Minä olen se, joka hallitsee tämän pelin, hahmo sanoi ja katsoi suoraan Victoriin. Olli puristi Anjan kättä tiukasti. Tämä ei ole enää vain menneisyyttä. Se on taistelu, johon meidän on osallistuttava. Ulkoa kuului ukkosen jyrinä, ja heidän elämänsä oli kietoutunut juoneen, josta ei ollut paluuta. Tuleeko heidän onnistumaan?
Vai jääkö heidän kohtalonsa varjojen vangiksi? Se selviää pian. Sateen jälkeinen kylmyys puraisi Jyväskylän katuja, kun Olli, Anja ja Viktor seurasivat tummaa hahmoa syrjäiselle kujalle kaupungin laidalla. Ilma oli raskas ja jokainen askeleen ääni kaikui tyhjissä rakennuksissa kuin varoituksena. Olli tunsi sydämensä lyövän kiivaammin ja Anjan käsi puristi hänen kättään tiukasti. He tiesivät, että edessä oli ratkaiseva hetki. Hahmo pysähtyi vanhan teollisuushallin eteen, jonka ränsistynyt julkisivu kertoi menneisyyden tarinaa. Täällä kaikki alkoi, hän sanoi kylmästi. Ja täällä myös kaikki päättyy, Viktor nyökkäsi, mutta hänen katseensa oli raskas. Olen tehnyt virheitä, joista maksan edelleen. Mutta nyt on aika kertoa totuus, Olli astui askeleen eteenpäin, ääni vakaana, me haluamme kuulla kaiken. Ei enää salaisuuksia, hahmo veti esiin pienen muistitikun ja ojensi sen heille. Tässä on tiedostot, jotka paljastavat kaiken petokset, valheet ja ne, jotka ovat valmiita käyttämään valtaa hinnalla millä hyvänsä. Anjan katse synkkeni ja hän hengitti syvään. Meidän on oltava varovaisia. Tämä voi muuttaa kaiken, yhtäkkiä ovi takana narisi ja raskas varjo liikkui nopeasti heidän takanaan. Olli käännähti juuri ajoissa nähdäkseen hahmon vetävän esiin terävän esineen, tämä ei pääty tähän, tumma ääni uhkasi, taistelu alkoi ja jokainen sekunti tuntui kestävän ikuisuuden. Lopulta varjo pakeni pimeyteen, jättäen jälkeensä vain kylmää hiljaisuutta ja murtuneen rauhan, he palasivat kotiin, mutta tiesivät, että todellinen taistelu oli vasta alkamassa. Salaisuudet eivät olleet enää pelkästään menneisyyttä, vaan uhkasivat murtaa heidän tulevaisuutensa, ja jossain varjoissa joku vielä odotti tilaisuutta palata ehkä lopulliseen ratkaisuun, tarina jatkuu. Kevyt sumu leijaili Jyväskylän yllä, kun Olli istui keittiön pöydän ääressä, katsellen muistitikun sisältöä kannettavaltaan. Tiedostot paljastivat enemmän kuin hän oli uskaltanut kuvitella, salaisia sopimuksia, valheita ja petoksia, jotka ulottuivat syvälle heidän ympärillään oleviin ihmisiin ja jopa heidän omaan lähipiiriinsä. Anja seisoi vieressä, hänen vaaleansininen mekko oli yhä huoliteltu, mutta hänen silmissään välkkyi uupumus ja pelko. Me emme voi luottaa kehenkään, hän sanoi hiljaa. Joku on valvonut meitä koko ajan, Viljo leikki lattialla, täysin tietämättä ympärillä pyörivästä myllerryksestä. Olli tunsi ristiriidan kasvavan sisällään, halu suojella perhettään ja samalla paljastaa totuus, vaikka se rikkoisi kaiken, yhtäkkiä puhelin soi. Näyttöön ilmestyi tuntematon numero. Olli vastasi ja vastassa oli kylmä, uhkaava ääni, lopettakaa tutkimukset, tai menetätte kaiken, Anja katsoi Ollia vakavasti. Meidän on päätettävä, mitä teemme nyt. Jatkammeko vai peruutammeko, Olli hengitti syvään ja vastasi päättäväisesti, totuus on liian tärkeä. Emme voi pelätä, ulkoovi kolahti ja eteiseen astui varjo, joka sai Ollin sydämen lyömään kiivaammin. Se oli joku, jonka he eivät odottaneet, joku, joka tiesi kaikki heidän salaisuutensa, tulin auttamaan teitä, varjo sanoi hiljaa, mutta hänen katseensa kertoi, että peli oli muuttunut entistä vaarallisemmaksi, ja niin heidän tarinansa jatkui, kietoutuen yhä tiukemmin totuuden ja valheiden verkkoon, jossa mikään ei ollut sitä miltä näytti.